Rauli Häkkinen, osallistuuko teidän eläintarhanne niin sanottuihin hyväntekeväisyystempauksiin? Totta kai, mehän ollaan joka vuosi, tai lähestulkoon joka vuosi melkein, niin kauan kuin me ollaan oltu olemassa tämän tarhan kanssa, niin me on aina pyritty siihen, että ollaan mukana ja meillä on tukijoita ympäri maailmaa ja kotimaista tukijoista voin mainita muun muassa ihan julkiksi, että Jukka Virtanen on paljon rahoittanut lampaita. Ja muistan jo silloin joskus 90-luvun alussa, niin Spede Pasan apina puolella